Me ollaan Varissuolla, eli Turun suurimpia lähiöitä. Taloyhtiö koostuu 5 rakennuksesta, niissä yhteensä 38 asuntoa. Yhtiö on valmistunut lopullisesti 84. Me olemme muutettu tähän vuonna 88. Kiinteistöhoidosta vastaa Akseli Kiinteistöpalvelut Oy. Kyllä, se on heti alkanut rakennuttamisvaiheen jälkeen, eli siitä asti Akseli Kiinteistöpalvelut. Aikaisemmin Varissuon huolto toimi kiinteistöpalvelun tuottajana. Akselin huoltovastuuseen kuuluu nämä kaikki piha-alueet, nurmikonleikkuut, lumen lanaukset, hiekotukset ja tietenkin sitten kiinteistöön kohdistuvat huoltotoimenpiteet. No, sanoisin, että Akselin vahvuus lähinnä on nimenomaan paikallisuus ja tämän alueen tuntemus yleisesti. Niin asiat on tapahtunut ihan niin kuin pitää ja kiinteistöhoitajat ovat erittäin ystävällisiä ja tervehtivät ja ei ammattitaidossakaan varmasti ole mitään moitittavaa. Jos taloyhtiöt miettivät kiinteistöpalvelujen tuottajaa, niin uskoisin, että järkevin ratkaisu olisi Akseli Kiinteistöpalvelut. Varmasti asiakkaat tulevat olla kohtuullisen tyytyväisiä.